Jännittäviä aikoja eletään. EU-vaalien loppukiri on meneillään ja sunnuntaina äänestetään. Minulla on nyt kolme meppi-ehdokasta paikalla. Vihreiden Atte Harjanne, perussuomalaisten Wilhelm Junnila ja kokomuksen Aura Saalla. Tervetuloa. Tervetuloa. Mä kysyn teiltä nyt tähän alkuun heti, että asteikolla uh, vaikka ykkösestä kymppiä, jos kymppi on se maksimi, niin kuinka paljon jännittää Atte? Ehkä yhdeksän. Ja. Onhan se ihan superjännää tässä kohtaa, mutta toisaalta on tosi hyvä fiilis. on ollut kiva kampanjoida ja siitä on jäänyt oikeastaan hyvä mieli. No niin, Viljan. Ensin mulla tuli mieleen numero neljä ja sitten seitsemän, <coughs> mutta tota, jos se ei viittaa vaalipäivään, niin mä sanoisin kuitenkin seiskaa. tässä on yhtä niin kiire ollut ja jatkuvaa tekemistä, että ei ole ehtinyt pohtimaan yhtään, että jatkuvasti pysyy liikkeessä, niin ei ehdi jännittääkään, et sitä mä tiedä, mitä sunnuntaiksi keksiä, et, et se on vielä ratkaistavana. Ja Aura, sulla on ko kova budjetti, että sä oot kyllä parostanut tähän paljon, niin onko ihan kympissä? On ihan kympissä, ihan sen takia, että tämä on mun kolmas kerta, kun mä teen nämä vaalit ja mun on jäänyt toiselle mutta ensimmäiselle varasijalle tällä hetkellä ja nyt ei jätetä mitään sattuman varaa. No kolmas ne. kerta toden sanoo ja tämä on sitä, mitä minä oikeasti haluaisin tehdä ja sen takia kyllä täytyy sanoa, että kyllä muuta jännittää, vaikka minulla on tosi hyvä fiilis kyllä kanssa myös. Aivan. Atte, teillä vihreät on menettämässä nyt siis kaksi paikkaa tuoreimman Ylen Gallupin mukaan, eli teille tulisi vain yksi ehdokas. Niin mistä tämä johtuu? No mä en kyllä usko, että se jää meille yhteen. Mä, ö, Luotan, että saadaan parempi tulos ja tietysti teen tässä loppusuoraan sen eteen, eteen vielä, vielä kaikkeni. Mikä sitten on taustalla siinä, että meidän kannatus on alhaisempaa, kun se oli viisi vuotta sitten, niin mä luulen, että meillä on se perushaaste, että, että silloin kun puhutaan ilmastosta, luonnosta, ympäristöstä, niin silloin ihmiset on ne vihreät, yes, ekana mielessä. Sitten kun puhutaan muista asioista, nyt on puhuttu paljon turvallisuudesta, niin silloin muut puolueet on ekana mielessä, vaikka maasta mieltä, että meillä on itse asiassa varsin hyvä niin kuin turvallisuuspoliittinen agenda, asento ja asiantuntemus, että se ei ole mikään niinku fundamentaalia Mutta syytä, miksi. se ei ole teidän se, se kestää kuitenkaan. aina, niinku mm. kestää myös aikansa, että se mielikuva vahvistuu jossain teemassa mm. jostain puolueesta. Et vähän tämmöistä omistajuutta eri puolueille eri aiheista. Näin, näinhän se on. Vilhen perussuomalaisille nyt povattiin kolme paikkaa tuossa, tuossa tuota Ylen Gallupissa, niin teillä tietysti haasteena on se, että miten te saatte äänestäjät urnille. Niin miten sä luulet, että innostuuko persut? tämmöisistä EU-vaaleista, jotka ei nyt kauheasti kansaa muutenkaan kiinnosta. Joo, toi on itse asiassa se vaalien tärkein kysymys, se, ikään kuin, että mitä sunnuntai sitten tapahtuu. No, on tässä silleen, eh, teknisesti ajatellenkin tilanne parantunut, eli nyt on helteet väistyneet, ei ole jääkiekko M-finaalia niin kuin viime kerralla, ja eduskuntavaaleista ei ole sitä viittä kuutta viikkoa kuin toisin kuin 2019, ja, ja muutenkin EU-vaalit tuntuu kiinnostavan paljon enemmän kuin aikaisemmin, ja tässä vähän kun Atte viittasi tähän omistajuuteen, niin, niin tietenkin vihreät on tunnettu ympäristöasioista ja ehkä näissä vaaleissa kokoomus on sitä ulkoista turvallisuutta yrittänyt vähän niin kuin omia itselleen, mutta tässä viime metreillä itse asiassa puhuttu sisäisestä turvallisuudesta ja sehän on tietty perussuomalaisille se ä, kaikkein tärkein agenda ja se me ehkä omistetaan se, niin sillä voi olla kuitenkin sit vaikutusta mm. ä, myös siihen mobilisaatioon, mitä sitten sunnuntaina tapahtuu. Et, kyllä mä odotan, että äänestysprosentti tulee nousemaan. Kalupien mukaan kokomus ja sitten myös SDP olisi suurimmat puolueet näissä eurovaaleissa. Aura, sulta mä kysyn itse asiassa, että sä oot vasta aloittanut kansanedustajana eduskunnassa, niin miksi ihmeessä nyt jo haluat tuonne europarlamenttiin? Mulle tämä Euroopan unionin elämäntapa, niin kuin me sanoin, että koko urani tehnyt EU-politiikan kanssa töitä ja mä halusin sen kokemuksen myös kansanedustajana ja suuressa valiokunnassa, missä linjataan nimenomaan sitä Suomen EU-linjaa. Tämä on ollut tosi hyvä vuosi ja päässyt tekemään nimenomaan siitä Suomen perspektiivistä. Mutta minä koen, että mun vahvuus on oikeasti sillä mun kokemuksella ja asiantuntemuksella ja taustalla siellä Euroopan parlamentissa. Ja näen, että meppinä minusta on paljon enemmän hyötyä Suomelle ja suomalaisille. No niin. Ei vaalipaneelia ilman puhetta laita oikeistosta. Tämähän on tämä SDP. Niin SDPn lanseeraama, mutta myös vihreät pelottelee laita laitaoikeiston vyöryllä ja nousulla, niin minkä takia te vihervasemmistossa äh, punavihreissä puolueissa pelottelette, tai olette ottaneet tämmöisen niin pelottelulinjan? Mm, en mä koe, että me ollaan pelottelulinjaa otettu. Itse asiassa musta se on enemmän semmoinen mm, dynamiikka, jossa vaalipaneelista toiseen media ja toimittajat ikään kuin nostaa tämän sellaiseksi asiaksi, että nyt puhutaan, puhutaan tästä. Mä puhuisin paljon mieluummin siitä, että minkälaista politiikkaa EU kannattaa tehdä sisämarkkinoista, EU kannattaa tehdä ilmastosta, energiasta, luonnosta. Mutta on ihan selvää, että tässä on perissä myös tietyllä tavalla se Euroopan parlamentin arvopohja ja mm. se heijastuu sitten hyvin vahvasti vaikkapa siihen, miten tuetaan Ukraina ja missä määrin pyritään siihen, että EU on niin kuin jäsenmaitaan osiaan suurempi kokonaisuus vai onko se tämmöinen vetämisen kilpailun kerho. Ja siinä se laita nousu, joka on sitten eri maissa ottaa eri, eri muotoja, mutta se perustrendi on hyvin samantapainen, niin on oikeasti sellainen asia, joka itse huolettaa kyllä sen suhteen, että miten, miten meidän EU tulevaisuudessa toimii. Mm. Miten se, Vilhelm, jos, jos, nämä, nämä puolueet ECRstä ja IDstä esimerkiksi nousevat, laita nousee, niin tuota, miten se vaikuttaa sitten Euroopan unioniin esimerkiksi suhteessa Ukrainaan ja Ukrainan tukemiseen? Niin, siellä kai tämä äärimmäinen vasemmisto ja, ja sitten tämä ID-porukka. sieltä löytyy joitakin Venäjän näkemyksiä ymmärtäviä henkilöitä, mutta eihän näin ole tästä keskusta oikeistosta, mihin perussuomalaisetkin kuuluu. Niin Kuuluin sitten vielä tuonne id porukkaan Joo, siis ICR perussuomalaiset liittyy 2023 ja siinä on hauska yksityiskohta. Mä olen kuulunut siihen 2019 Nimittäin Euroopan turvallisuus- ja yhteistyöjärjestö Etyjissä, niin liityin siihen jo. Joo, mutta siis kysyin, Esäkuussa... että jos nämä Venäjä, jo. Venäjän mieliset puolueet voittaa, niin miten se vaikuttaa Euroopan unionin sisään? Mä en usko, että niiden porukan kanssa kukaan tekee yhteistyötä. Ja näyttää siltä, että EPP, Renew, ICR tulee tekemään yhteistyötä. Aikaisemminhan tämä on perustunut sosialistien ja EPP-yhteistyöhön ja sitten on, on vähän vihreitä kuunneltuja. Sen takia ennen vaaleja muodostetaan näitä erilaisia termejä, niin kuin laita oikeisto, äärioikeisto, radikaali oikeisto, äärimmäinen oikeisto. Siellä halutaan leimata ja tavallaan luoda sellaista uhkatilaa ennen vaaleja ja vaikuttaa siihen tulokseen, koska tässähän on kysymys näille puolueille erityisesti niin vallasta ja he pelkää, erityisesti sosialistit pelkäävät tällä hetkellä, että he menettää merkittävästi tai Euroopassa. Aura Salla, sinä et halua tehdä ECR-ryhmän kanssa yhteistyötä, mutta kokoomus ei ole sitä ulos sulkenut, niin teillä on nyt tässä puolueesi kanssa eri linja, minkä takia? Tässä on semmoinen haaste, että mutta häiritsee ECRS ja ehkä Vilhelm osaa tätä vähän valottaa mulle, että tämä oikeusvaltioperiaate on iso mm. asia. Se on iso, iso. Se on yksi arvokysymys Euroopan unionille keskeinen sellainen. Ja Fides on esimerkiksi tässä pullikoinut vastaan. Ja tämä on, ei kuulu enää. Ei kuulu enää. juuri siitä syystä, että EPP ei halua, että näitä perusarvoja vastaan hyökätään. Mutta meidän pitää muistaa se, että tällä laita oikeistolla, mitä ikinä termiä nyt käytetään, niin tällä nousullahan on peloteltu 2014, 2019. Ja kyllä, he on kasvattanut paikkamääränsä, mutta ei niin merkittävästi, etteikö EPP, Demarit, Vihreät, Renew Europe olisi edelleen se valtablokki tuolla Euroopan parlamentissa. Ja sitten se pitää muistaa, että parlamentissa ei ole hallitusta. Eli siitä ei muodosteta hallitusta, vaan siellä tehdään asiakysymys, asiakysymys kerrallaan yhteistyötä. Että tämä on iso asia, mutta tämä oikeusvaltioperiaate on semmoinen asia, mikä mua itseni tässä niinku on se kaikista suurin kysymysmerkki tällä hetkellä. Niin, siellä tosiaan tunnetut esimerkit, Puolan laki ja oikeus, myös Meloni, Italian veljet ja siellä no. katsoo, mitä sisäpolitiikkaa on tehty. Se, että mikä on Fidesz ja Orbanin niin paikkaa kohtalo näiden vaalien jälkeen on käsittääkseni, niin kyllä sinänsä sekin vielä auki ja Le Penin tarkka asento. Mutta se, mikä on nähty kyllä maailmalla on se, ja tässä me antaa Arsallan huolen, on siis se, katso Trumpia tai äh, laita oikeastaan Euroopassa, niin ne sisäpoliittiset niin kuin tavallaan tavoitteet, joilla ajetaan oikeusvaltiota ja usein esimerkiksi vähemmistöoikeuksia kaventaa käydä sellaista identiteettipoliittista vääntöä, niin kyllä niitä halutaan tuoda sitten sen Euroopan pöytiinkin. Ja ihan varmasti, jos sitä valtaa tulee, niin sitä ruvetaan sielläkin tuuttaa. But mä mua. itse asiassa sulta haluaisin kysyä, että miksi ihmiset sun mielestä äänestää näitä puolueita? Onko EU tehnyt jotain väärää esimerkiksi maahanmuuttopolitiikassaan? siellähän on varmaan monenlaisia asioita. Mä luulen, että on niin kuin ylipäänsä ajan kuva, jossa on paljon epävarmuutta, turvattomuutta, sitä, että onko meidän taloudellinen niin kuin vaurastuminen ja, ja, jakautunut riittävän tasaisesti. Siellä vaikka katsoo itä- länsi-Saksan välisiä eroja, onko monessa maassa niin kuin saatu tavallaan EUn kohesiorahalla todellista niin kuin nousua aikaiseksi sillä tavalla, kun olisi haluttu, niin siellä on monta varmasti tästä epävarmaa syytä, mitä historiassa on usein Musta nähty sellainen jakso, jolloin tietty joukko ihmisistä kokee sit vetoa tällaiseen autoritääriseen populismiin. Ja ehkä se historian oppitunti on se, että jos sille on annettu niin kuin periksi, niin sitten on käynyt tosi huonosti. Jos saan jatkaa tästä, niin... Jos, Et, on tästä, niin ihan eh, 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 eh. Ehkä, kun, ehkä, se on semmoisen... Niin kuin, Musta nationalismi on ehkä kuitenkin mm. täällä se niin iso asia. Me itse opiskelin Leipzigissä Itä-Saksassa ihan siitä syystä, että halusin ymmärtää nimenomaan sitä Itä-Saksalaista identiteettiä ja miten he kokee. Ja mulla on Leipzigissä paljon kavereita ja heidän kanssa kun puhuu, niin he just kokee, että he ei ole osallisia. Mm. He ei ole osallisia ja se, just se vauraus ei jakaudu tasan. He ei ole kiinnostuneita Euroopan unionista ja, ja siinä on eri niin eriarvoistavia asioita, mitkä on minusta se suurin syy. Ja minä ehkä korostasin tosiaan sitä niin kansallistunteen heräämistä, mikä tässä on tullut paljon Euroopan unionissa. Mm -hmm. Ja tämä pitää ottaa huomioon. Ja se on meillekin niin puolueina sellainen asia, että me ei voida väheksyä yhtään sitä, että me ollaan Atenkas kierretty todella monta maakuntaa ja tavattu ihmisiä tuolla niin Utsjoilta, Mäntyharjulle ihan siitä syystä, että meidän pitää kuulla paremmin sitä ihmisten viestiä. Mm -hmm. Haluaisitko sanoa tähän? Joo, olen itse asiassa Auran tuosta samaa mieltä, että Saksassahan tämä on hirveittävästi eriytynyt entinen Itä-Saksa ja Länsi-Saksa-alue, niin siellä on ihan merkittävää poliittistakin vaikutusta tavallaan sillä historialla, mitä, mitä toisen maailmansodan jälkeen tapahtui ja ennen kuin Berliinin muuri murtui. Erityisesti ehkä vielä sen jälkeen, kun tavallaan he eivät kokeneet, että heitä autettiin riittävästi, niin se on kieltämättä aiheuttanut äärimmäisen polarisaation niin Saksan sisällä. Mutta sitten näistä ylipäänsä, kun puhutaan erilaisista ryhmistä, niin niissähän on myös hirvittävää eroavaisuutta sisällä, että tässä kun tavallaan yritetään leimata sitä, että ICR olisi jotenkin nyt tällainen laita tai jotenkin arveluttava, niin esimerkiksi tämä mainittu laki ja oikeuspuolue on ollut kaikkein kovin Ukrainan tukija ja Venäjä vastustaja koko tänne Venäjän hyökkäyssodan tai jatkohyökkäyksen 22 jälkeen, niin näistä ei juurikaan puhuta, vaan yritetään onkia sieltä joku yksittäinen, yleensä se osuu vielä id porukkaa Mä otan nyt esimerkin, että vaikka tämä Renew-ryhmä, niin keskusta Suomessa vastustaa ennallistamisasetusta, mutta heidän oma ryhmänsä europarlamentissa voimakkaasti ajoisen toteuttamista. Ne niin ei tämäkään oikeastaan saavuttanut minkäännäköistä keskustelua Suomessa. Ja sama on nämä sisäisen turvallisuuden kysymykset. Että vasta oikeastaan viime viikolla alkoi vahvemmin keskustelu Suomessa, mutta kuten Aurinki tietää, niin tämä keskustelu on ollut Euroopassa paljon, paljon pidempään ja niin se on paljon syvällisempää. Ja, ja, tuleva Euroopan parlamentti joutuu näiden kysymysten eteen. Puhutaan sitten, tietysti turvallisuus on näiden vaalien se ykkösteema ja itse asiassa Ukrainan sota on Euroopalle aivan täyden, täydellinen kohtalon kysymys, että kuka siellä voittaa ja Ukraina on tietysti nyt on tullut huonojakin uutisia sieltäpäin. Millä tavalla Ukrainaa pitää tukea? No mutta siinä on ää, useampi ehkä semmoinen konkreettinen asia, jota nyt on syytä tehdä. Yksi on, joka itse asiassa on tämä ää, ase käytörajoitusten poisto, eli Ukrainalla täytyy olla niin kuin mahdollisuus taistella puolustussotaa tehokkaasti, ja silloin se tarkoittaa myös iskemistotilaskohteisiin Venäjän rajan puolelle. Se on ihan selvä asia niin kuin kenelle tahansa, Ää, kun sitä sotaa siinä rajan tuntuvassa varsinkin käydään. Onko tämä teille molemmille selvä asia? On kyllä. Jo. Ja, jo. Voi, niin, on hyvä, hyvä kuulla. Mielipiteet voi olla monia, mutta jos on sitä mieltä, että Ukrainan pitää käydä tehokas puolustussota, niin silloin se on aika selvä se johtopäätös. Onko siinä vaarana, että se eskaloi sota? No, palaan siihen, siihen kohta. Sitten sanoin, to, ei, on kaksi muut pointtia. Toinen on sitten tämä ase, sotilaisen äh, asemateriaali, asemateriaali, avun tehostaminen ja lisääminen. Ja siinä tuota, äh, tietysti Euroopan puolustusteollisuuden kapasiteetin nosto, joka on ollut aivan liian hidasta, niin sillä on niin kova, kova kiire. Ja tuota, samaan aikaan pitäisi huolehtia siitä, että tätä tehdään niin tehokkuus eikä protektionismi edellä. Ja sitten kyllä mä nostaisin ne, ne öö, joukkopuolet, eli, eli, kyllä pitäisi varautua, valmistautua siihen, että läntisiä joukkoja olisi Ukrainassa kouluttamassa, teknisessä tuessa, mahdollisesti öö, ilmapuolustuksessa ampumassa venäläisiä ohjuksia, drooneja, mikä ei asettaisi suoraan öö, taisteluun tavallaan rintamalla vastakkain venäläisiä ja länsijoukkoja. Se olisi niin luonteva jatkumo sille Mutta tavalla, siis, siis NATO-joukkoja sinne Ukrainaan? Ei NATO, länsimaiden, länsimaiden joukkoja, joukkoja. Ja, ja Ei siis, vain kouluttajiksi, vaan myös. No siis tämmöisiä tehtäviä, millä voidaan vapauttaa Ukrainan joukkoja sitten no niin. sotimaan tai itse asiassa yksinkertaisesti lepäämään. Okei. Okay. <laughs> että et, et, kyllä... Mun mielestä se on Sinne tuli tapa jo selkeä Eli. on sellainen, että Venäjä, se on venäläistä propagandaa. Vähän niin kuin Venäjä ja sitä lähellä olevat valtiot puhuu jatkuvasti nyt rauhasta, mutta sehän ei heidän mukaansa tapahtuisi kuitenkaan Ukrainan. No tästä, tästä syystähän niitä aserajoituksia on ja joukkoja no joo, ei mutta ole siellä lähellä. Punainen viiva siirtyy jatkuvasti. Venäjällä tietenkin he haluavat luoda eri puraa länsimaisiin yhteiskuntiin ja sellaista mielikuvaa, että jo, olisi jotakin sellaista, peruntumatonta seurausta, jos Ukrainaa tuetaan tähän. Länsi ei ole tähän aikaisemmin lähtenyt. Osa samaa mieltä kuin Atte, että joukkoja pitäisi lähettää sinne Ukrainaan ja näitä aserajoituksia pitäisi purkaa sillä tavalla, että nythän näitä länsimaisia aseita Ukrainassa voidaan käyttää vain Ukrainan maaperällä, mutta että vastaisuudessa tähän... niitä voisi käyttää myös Venäjän sotilaskohteissa. Tullaan purkamaan tämä rajoitus, koska on aivan kestämätöntä, että vaikka Harkkovasta pohjoiseen, niin heti rajan takana venäläiset pystyy muodostamaan joukkoja, valmistautumaan ja Ukraina ei pysty mitenkään näitä torjumaan. Niin se on täysin kestämätöntä sen sodankäynnin takia. Ja sitten tämä, mihin Atte viittaa, niin, niin, ongelmaksi muodostuu ehkä suurin ongelma Ukrainan kannalta on tietenkin tämä ammustuotannon riittämättömyys. Se ei voi perustua siihen, että vaan Euroopasta lahjoitetaan vaan meidän täytyy sekä omaa että Ukrainan puolustusteollisuutta saada äärimmäisen nopeasti kykenemään vastaamaan siihen tarpeeseen, mikä siellä on. Ja siihen tulee myös nämä koulutus- ja tekninen tuki- ja, ja huolto, mikä tässä mainittiin. Asejärjestelmiä on niitä niin monta erilaista. Se on ollut keskeinen ongelma, että jos Yhdysvallat toimittaa käytännössä yhtä tykkiä ja siihen menee yhdenlaista ammusta, niin Euroopassa on lähes 20 erilaista tykistöjärjestelmää pelkästään. Niin tämä muodostuu todella hankalaksi tämän koordinointi Ukraina-taholta. Sieltä, sieltä puuttuu osaamista, puuttuu tekninen tuki, ää, ammustuotantoa ei ole riittävää, ja sitä on tosi vaikea vielä ylipäänsä järjestää, koska nämä on kaikki kalibereistä ja tuotantotavoista lähtien hyvin erilaisia. Jo, ehkä saa jatkaa on tähän, tähän konkreettia. Me olen itse esittänyt sitä, että Ukrainan ilmatila pitäisi sulkea. Tämä on hyvin radikaali toimi. Tiedän tämän hyvin itse ilmavoimien kersanttina ja tunnen tätä jonkun verran tätä ilmapuolustusta, mutta se, että meidän pitää tehdä jotain konkreettista ja aseapu on välttämätöntä. Se on selvää. Tappavaa aseistusta Ukrainaan tarvitaan välittömästi enemmän. Mutta nyt kun pitää oikeasti mennä seuraavalle levelille, jos me halutaan ja kun me halutaan, että Ukraina tämän sodan voittaa. Kyllä, se tarkoittaa sitä, että meillä NATO osallistuu silloin tähän operaatioon. Mutta Mie en näe, että Ukrainalla on mahdollisuutta voittaa tätä sotaa, jos emme tehdä enemmän. Ja ilmatilan sulkeminen on kautta historian, se on säästänyt siviliuhreja merkittävästi. Ja, ja, se ei ole ensimmäinen kerta, kun tätä tehdään, mutta se on toki ensimmäinen kerta, kun tätä tehdään Venäjää vastaan. Tässä Minkälaisia kaksi? riskejä sä näet siinä? Riski on siinä se, että totta kai, no samaa mieltä siitä. Se on Putinin retoriikkaa, se on Venäjän retoriikkaa siitä, että tämä eskaloisi kolmanteen maailmansotaan. Mutta onhan se totta, että Venäjä on arvaamaton ja silloin se riski on nimenomaan siinä arvaamattomuudessa. Mutta näen silti siinä enemmän, että, että, me oikeasti ilmatila tässä kohtaa suojattaisiin. Uskotko, se Sebaati... että niin voidaan tehdä? Uskon. Me uskon, että niin voidaan tehdä. Me uskon, että se halu tulee myös eurooppalaisilta, koska, koska Eurooppa ymmärtää sen, että se hintalappu Ukrainan sodasta on paljon kovempi jos ei nyt me tehdä konkreettisia toimia. Ja sitten se EUn rooli on tässä selvä. Se on sitä puoluskapasiteetin nostamista, se on sitä, että me tehdään, tälläkin hetkellä koulutetaan nimenomaan Ukrainan omia joukkoja. Et sinne on aika helppo, heikkiä sanoa, että sinne lähetetään uusia hävittäjiä, mutta kun ymmärtää, mitä on hävittäjien koulutus, niin se on aika, aika toista. Kysytäänpä Ateelta nyt, miltä tuo kuulostaa Ukraina-ilmatilan sulkeminen. Siihen no ei tosiaankaan siis, ole no, lähdetty ja siitä mä on siis varoiteltu. Itse viittasin siihen, että periaatteessa läntisiä joukkoja voisi käyttää sen ilmapuolustuksen apuna. Käytännössä venäläistä ampuu droneja ja ohjuksia, ja ne ampuu ne Venäjän puolet pitkälti nykyään, koska he halu menettää vaikka koneita, jotka ampuu niitä mm. ohjuksia. Kokonaan ilmatilan sulku on sitten, siinä tullaan ehkä siihen kysymykseen, että mitkä rajat siihen asetetaan ja miltä, mitä alaa katsotaan, koska silloin se siellä esimerkiksi Harkovasta ja muualla se käytännössä rupeaa sitten tarkoittaa ikään kuin tarvetta koordinoida sitä läntisten ilmavoimien toimintaa Ukrainan sen maataistelun kanssa. Siinä mennään sitten jo niin kuin tavallaan nextille levelle siinä suhteessa. Mutta nykyteknologialla ei se ole ongelma, että Ukraina pystyy kuitenkin omaa vaikka drone-teknologiansa käyttämään. Että, että totta kai tästä siis on samaa mieltä siinä, että siinä pitää olla tarkkana siinä, että totta kai Ukraina pystyy toimimaan, mutta, mutta kyllä se nykyteknologialla on mahdollista. U U Ukraina, siis Ukrainalla on omatkin ilmavoimat vielä ja tavallaan, siis mä tarkoitan siis sitä, että että meillä on se niin kuin, rintamalinjat kulkee tietyssä paikassa, jos käydään hyvin intensiivistä sodankäyntiä. Ja sitten samaan aikaan Venäjä tietysti koittaa edelleen vaihtelevalla intensiteetillä, niin pommittaa koko Ukrainan alueella erilaisia kohteita, myös siviiliinfra. Ja tässä on ehkä sitten mennään siihen kysymykseen, että silloin hyvin mahdollisesti päädyttäisiin tilanteeseen, jossa läntiset ja venäläiset vaikka koneet ottaa matsia siellä keskenään. Ja siinä en mä niinku kategorisesti sulle sellaistakaan pois, että me voitaisiin päätyä tilanteeseen, jos näitä on. Otetaanpa M nyt Vilhelm mutta, mukaan mut tähän siis sen, vielä että, että se on niinku että tavallaan me... sit verrattuna siihen, mitä mä sanoin, niin tuossa mennään jo hyvin lähelle sellaista tilannetta ja käytännössä mm -hmm. ehkä pakostakin tilanteeseen, jossa sit venäläiset ja läntiset joukot ampuisivat toisiaan. Mä olen siis samaa mieltä tästä ehdotuksesta, mutta tämä ehkä on tämmöinen... Ilmatila pitäisi sulkea. Äh, niin, siis näinhän on toimittu ylipäänsä Tilante, vaikka otetaan Irak esimerkkinä, mm. sinne tehtiin lentokieltoalue. Tämä on niin hyvä ajatus, mutta minä jotenkin liitän tämän myös ehkä näihin vaalien läheisyyteen. Mutta keskustelu pitää, mutta minä olen sanonut, että jatkaa. Siis tämä on varmaan niin tällainen maalaisjärkisesti ajateltunakin, on ainoa toimiva, millä pystytään suojaamaan sekä ukrainalaisia maajoukkoja että heidän merivoimiaan. Ja silloin he pystyvät myös muodostamaan niitä joukkoja lähempänä rintamalinjoja. mutta, mutta mitä mä keskustellut tästä niin yhdysvaltalaisten kuin eurooppalaisten kuin sitten suomalaisten puolustusteollisuuden kanssa ja sitten sotilashenkilöiden kanssa, niin juuri kukaan ei pidä tätä realistisena, tätä mahdollisuutta puolustuksellisista Mutta näkökulmista. Pitää avata. Mm. Poliittisesta näkökulmasta, niin mä tietenkin näen tämän sellaisena perusteltuna ja järkevän ratkaisuna, mutta näiden yhteenliittymä ei ole hirvittävää yksinkertainen juuri siitä syystä myös, että Venäjä on arvaamaton ja niin kauan kuin ne taistelut ainakin itäpuolella, niin välttämättä semmoista poliittista selkärankaa ei myöskään löydy Noniin. tällaisen ratkaisun tekemiseen. Otetaan tiivit kommentit vaikka se, tähän. Joo, siis yksi, edesauttaisi sitä sen tilanteeseen. Yksi, yksi, tavalla vaihtoehto on tässä, jos vaikka todeta, että Nebri, niin kuin länsipuoli olisi mm. tällainen lentokieltoalue, jolloin se itse asiassa olisi vähän sitä, mitä mä Mä tuossa esitin, mutta että ei tämä ihan simppeli ole, mutta musta on ihan selvää, että pitää olla riittävä tuki, ei saa sulkea vaihtoehtoja, ei pidä antaa Venäjän tahdittaa sitä, että mitä siellä tuetaan ja sitten miettii, mitä niitä keinoja on, mutta se, että, että tota, on varmasti niin, että eri, eri puolilla Eurooppaa esimerkiksi se akuutin uhan tunne on vaihteleva, että me ehkä ymmärretään täällä samoin vaikka Puolassa vähän paremmin, että mistä on kyse ja miten valtava se niin kuin riskeä ihan eri luokan eskalaation kysymys on tilanteessa, jossa Ukraina kaatuisi, Venäjä saisi voittonsa. mutta tämä on musta sinänsä olennaista, on oikeasti käydä tätä, tätä ja tuoda esiin, esiin, niitä vaihtoehtoja rehellisesti, että mitä se tarkoittaa, että Ukrainaa tuetaan. Joo, ja sit se, että... Mulla on tapana mun politiikassa ylipäätään esittää konkreettisia asioita. Me avataan keskustelua, niin kuin me tänäkin täällä tehdään, ja sen takia tätä pitää käydä, tätä keskustelua. Ymmärtäen riskit, ymmärtäen haasteet. Ja sitten se, että Venäjähän saa tällä hetkellä rahoitusta edelleen sotaansa merkittävästi myös länsimaista. Mm. Tää tämä huolestuttaa muuta. Ja minä esitin tuossa viime viikolla just sitä, että venäläisen öljyn kuljetuksien aluksille, esimerkiksi Itämerellä, niillä pitää olla länsimaiset vakuutukset. Ja jos niillä ei ole niitä kunnossa, niin ne pitää tarkistaa. Ja sitten se, että. Äh, me käytännössä siis mahdollistetaan heidän öljyn tuonti sieltä jatkuvasti niin huonokuntoisella kalustolla, että se asettaa myös ympäristölle valtavan riskin. Jos tuommoinen venäläinen öljytankkeri tuossa kuulkaa Itämereen menee, niin me ollaan pulassa. Ja sen takia tämä on yksi konkreettinen toimi, mitä itse on myös, myös esittänyt. Puhutaan toinen, sitten. Jos mä vielä sen verran jatkan, että toinen, kun me ollaan aina nauriskeltu vaikka Iranille. Joka toimittaa tämmöisiä bulkkidroneja, ja Pohjois-Korea, joka toimistaa tykistöammuksia. Mutta ne volyymit on niin valtavia, että mm. ne vaikuttaa tähän Juuri. kokonaisuuteen. Ja kolmas tekijä on sitten kiinalaiset kaksoiskäyttötuotteet. Eli kyllä meidän pitäisi vahvana sisämarkkinana myös pystyä jollakin tapaa vaikuttamaan siihen Euroopan unioninakin. Meillä on erilaisia mekanismeja, hiilirajaa ja, ja nämä hiilitullit ja tällaiset, millä me voidaan vaikuttaa kuitenkin kokonaisuuteen. Ja Yhdysvallat myös on lisännyt merkittävästi valvontaa näistä, mutta ongelma tulee just näistä Kasakstan, kirgisia ja vastaavat, mitä he käyttää ää, käyttää proksyinä ikään kuin tuodakseen näitä hmm. teknologiaa. Sitten, puhutaan sitten, puhutaan sitten mennään seuraavaan seuraava aiheeseen. Nyt niin puhutaan vielä EUn maahanmuuttopolitiikasta. Nyt on puhuttu tietysti kovasti tästä Ruanda-mallista, eli haun siirtämisestä kolmansiin maihin. Vihreät ei tätä kannata, niin pystyykö EU sinun mielestäsi ottaa vastaan kaikki apua tarvitsevat? ei varmaan pysty, mutta ei kaikki apu tarvitse olla sinänsä EU-hun pyrikkään. Äh, tässä voi pyöritellä monenlaista Tässä voi pyöritellä monenlaisia lukuja, mutta niin kauan kuin meillä on niin iso elintaso ja tavallaan tulevaisuus- ja turvallisuuskuilu, äh, mitä välimeri tällä hetkellä on, niin ei mikään malli sitä sinänsä korjaa. Meidän on pakko puuttua niihin juurisyihin ja samaan aikaan harjoittaa mahdollisimman humaania äh, tuota, maahanmuutto- tai turvapaikanhakupolitiikkaa. Mutta se on niinku se, mua hämmentää... Mikä on määrä? Siis me... Kuinka paljon pystytään ottaa? No musta on aika vaikea sanoa suoraan, se on aika erikoista sanoa joku käppi. Sehän tietysti vaikuttaa myös sen suhteen, että miten meillä onnistutaan nämä ihmiset öö, kotouttamaan tänne. Miten onnistutaan, öö, miten huolehditaan siitä, että on sellaisia laillisia väyliä, että itse asiassa turvapaikanhakijat olisi niitä, jotka eniten apua tarvitsee. Tässä on oikeasti aika vaikea savottaa. Mm en sitä kiistä, mutta sanon sen, että me tiedetään tämä vaikka Yhdysvalloista ja sieltä, että niin kauan kuin ei oikeasti niihin juurisyihin puututa ja se ei ole nopeata, mutta se on välttämätöntä. Siihen liittyy ilmastopolitiikka, siihen liittyy kauppapolitiikka, siihen liittyy kriisihallintapolitiikka, siihen liittyy se aika todella moni asia. Niin, niin ei tähän mitään kikka löydy. Et sen takia mun mielestä pitää olla myös se katse siinä pitkässä pelissä, eikä katsoa tätä vaan niin kuin jonain yksittäisenä akuuttina kysymyksinä. Perussuomalaiset tietysti kannattaa tätä Ruanda-mallia, joka on esimerkiksi käytössä Britanniassa ja tämä turvapaikanhau siirtäminen kolmansiin maihin on myöskin hallitusohjelmassa, mutta että tämä Ruanda-malli niin tulee todella kalliiksi ja sehän ei välttämättä sitten pysäytä turvapaikanhakua mikä on nähty esimerkiksi Britanniassa, niin minkä takia te kannatatte tätä siis, on niin kuin todella kallista mallia? Itse asiassa sehän ei ole hirvittävän kallis, jos vertaa niihin elinkaarikustannuksiin, mitä yhdestä tällaisesta turvapaikanhakijasta, joka saa vaikka kielteisen päätöksen Suomessa, mutta jää tänne vaikka sosiaaliturvan piiri ikuisiksi ja ajoiksi, niin, niin on aina summat ihan eri tasoa. Täytyy muistaa, että me ratkaistiin Turkin kanssakin. Turkille maksettiin myös merkittäviä summia, jotta he silloin patosivat tätä tulvaa Euroopan suuntaan. Ja tässä on vähän samasta kysymys, eli se signaalivaikutus on kuitenkin aivan merkittävä. Jos mietitään, että ja se elintaso on se kaikkein suurin, niin siihen ei ota mikään määrä kehitysapua tai muuta niin kauan kuin elintasoeroja Eurooppaan tullaan pyrkimään. Että tavallaan meillä ei muuta vaihtoehtoa ja ratkaisua Euroopan unionin sisällä kuin tämänkaltaiset menetelmät. Ja se signaalivaikutus on se, että jos sä oot tulossa elintason vuoksi Eurooppaan, ja pyrittää ne maksat salakuljettajalle ja sitten pääset Eurooppaan jos saatkin yksisuuntaisen menolipun Afrikkaan, niin kyllähän se vaikuttaa aivan varmasti kymmeniin, satoihin tuhansiin ihmisiin, jotka eivät välttämättä siinä tilanteessa enää uskalla ottaa sitä riskiä. Eli ei kysymys ole siitä, että tämä kohdistettaisiin kaikkiin ihmisiin, ketkä Euroopan unionin alueella hakeutuu, vaan kysymys on siinä, että on jonkinasteinen prosentuaalinen riski, että nämä joutuu tähän menettelyyn. Ja se itsessään vaikuttaa merkittävästi siihen maahanmuuttotulvaan, joka ei perustu mihinkään oikeaan suojeluun. Tämä... teidän linja, kokoomuksen linja on ollut aika sekava tässä Ruanda-mallissa. Orpo sanoo, että, että kokoomus ei kannata ruondamallia, mutta tosiaankin hallituksessa, hallituksen ohjelmaan on kirjattu tämä, tämä että edistetään turvapaikanhaun siirtämistä kolmansiin maihin. Niin, mitä tämä nyt niin tarkoittaa? Joo. kokoomus ei kannata ruanda -mallia. Mutta me, Suom tarvitaan, me tarvitaan työperäistä. Siellä hallitusohjelmassa että Suomi edistää toimia ja kehittää mahdollisuutta toteuttaa turvapaikkaprosessi kolmansissa Anottaa maissa. Ja on sellainen, ja tässä, Ei, on sellainen, niin. tässä on semmoinen asia, että me ei voida sijoittaa näköisiä lajittelukeskuksia kolmansiin maihin vain sanelemalla, että Euroopan unioni tekee teille tämmöisen keskuksen. Se olisi vähän sama kuin Venäjä sanoisi, että pistetäänpä Suomen puolelle kuule, lajittelukeskus pystyyn. Eihän, tässä eihän nyt tämä ero, näin toimi. Tässä, niin tässä on, maalassa, on valtavan iso asia, se, koska eri... jos me lähdetään tekemään vaikka Tunisiaan tällaista sopimusta, niin nämä maathan on ihan altavastaajan asemassa verrattuna Euroopan unioniin. Ne on talousköyhiä maita, että me ei voida hyväksikäyttää mitään, mutta... Yksi asia. Me tarvitaan työperäistä maahanmuuttoa Euroopan unionin. Se on fakta. Mie, mie sanon tän, se on eri asia. Työperäistä maahanmuuttoa tarvitaan, ja tulijat, ketkä tänne tulee, täytyy integroida välittömästi ja saada työmarkkinoille välittömästi. Se on ihan selvä. Me tarvitaan lähihoitajia, me tarvitaan siivoja, he, me, he, tarvitaan he, ja... ja asia, me tarvitaan kaikkia. Lailli, ja sitten toinen asia. Sitten me tarvitaan lailliset päylät tulla Eurooppaan, mutta se on erittäin tarkkaa, että meillä on tietty pakolaiskiintiö, eli ihmiset tulee laillisesti. Sitten meillä on ihmiset, ketkä tulevat tänne laittomasti, ja nämä ihmiset pitää palauttaa välittömästi, ja tämä ei toimi tällä hetkellä Euroopan unionissa. Se ei ole hyvä näille ihmisille, se ei ole hyvä Euroopan unionille. Meille jää tänne valtavasti hallitusohjelmassa lukee, että Suomi edistää toimia ja kehittämään mahdollisuuksia. Ja se tarkoittaa sitä, että me käydään keskusteluja maiden kanssa kenen kanssa tämä on oikeasti mahdollista, ilman että me poljetaan alemmassa, äh, taloudellisessa, huonommassa taloudellisessa asemassa olevien maiden oikeuksia. Mutta totta kai, meillä on Turkin kanssa, äh, Juncker teki aikanaan sopimuksen, tässä on yksi sellainen asia, mutta ne ihmiset, ketkä sinne oikeasti jäi, niin niiden ihmisoikeudet ei ole kyllä sillä tasolla, mihin niiden pitäisi olla. Tällä Olisiko hetkellä. ne pitänyt kaikki ottaa Eurooppaan? Ei. Ei, olisi pitänyt kaikki ottaa Eurooppaan, vaan Euroopalla pitää olla selvät lailliset väylät tulla. Ja silloin tämä prosessi pitää olla paljon yksoikaisempi kuin se tällä hetkellä on. Ja yksi asia, Italia ja Malta esimerkiksi tällä hetkellä kantaa aivan kohtuutonta taakkaa tulijoista. Ja tässä tämä EUn uusi maahanmuuttopaketti, mikä meillä on, niin käytännössä vastaa siihen, että me jaetaan sitä taakkaa eri jäsenmaiden välillä. Mm. Niin, mä äh, tota, toteaisin, että kuten tässä Wilhelm sanoi, niin eihän se Ruanda oli tosiaan mitenkään kattava, mutta vähän epäilee, että minkälainen signaali tai pelotus se on, jos meillä tällä hetkellä valmiit tekee hengenvaarallista merimatkaa siitä yli hirveällä hinnalla. Että tavallaan minusta se on vähän tuommoinen niin kuin Miten te ratkaisitte siirtolaispäivää Euroopassa? <coughs> Sehän on ainoa toimiva. Eh ja. me voidaan jakaa pelkkää taakkaa. Pitää vaikuttaa ja. juurisyihin. Miten ja, ja. te ratkaisitte? Niin juurisyihin. Mähän en itse asiassa maininnut kehityspolitiikkaa vielä ollenkaan. Se on tärkeä, mutta se on vain pieni osa siitä, että mitä huolehditaan siitä, että ihmisillä köyhemmissä maissa on niin uskoa tulevaisuuteen ja se on mun mielestä sellaista, mitä ole pitää, niin kuin mä sanoin, kauppapolitiikassa, turvallisuuspolitiikassa, kehitysyhteistyöpolitiikassa, oikeastaan kaikessa näissä, niin olla rakentamassa nimenomaan sinne, käytännössä puhutaan lähi Afrikasta, niin Valo saa huolehtia siitä, että siellä ihmisillä on niinku parempia edellytyksiä omalta osalta. Se on myös niistä maista ja niistä ihmisistä itsestään mm. Tähän Turki, minä sanon sen, että kannattaa huomata, että kun tällainen diili tehdään, niin siinä on aika iso niin kuin, vipu annetaan sitten Turkille tai sille maalle, mikä on kysymyksessä. Eli siinä niin kuin, tavallaan muodostuu tietynlainen riippuvuussuhde, jos näihin tähän tehdään, jos aika paljon parempi, jos ne napit on omissa käsissä näissä asioissa, mitä ollaan tekemässä. Jos, ja jos on siirto en mä näe, että tämä niinku ja such, niitä musta kehitysyhteistyön pitää olla sellaista, että se luo aitoa edellytyksiä kehitykselle. Ja, ja se on tähän haluaisin konkreettisen esimerkin. esimerkiksi hallit... eu EUn maatalouspolitiikka on sen tyyppistä, että sillä itse asiassa suojataan niin kuin eu EUn markkinoita siltä, mikä olisi käytännössä Afrikassa olisi hyvät edellytykset nousta juurikin vaikka maatalous Tuotteita ei EU ole EU-maalta, ei Afrikassa. Siis EU, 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 EU on tässä tekopyhä sillä mm. tavalla, että me suojataan omaa maatalousmarkkinaamme eikä sallita afrikkalaisten tuotteiden tulla tänne. Mm. Jos me oikeasti halutaan sinne kannattavaa yritystoimintaa, kannattavaa kauppapolitiikkaa, että ihmiset eivät lähde sieltä, niin silloin Euroopan unioni Kyllä näin. ei voi tehdä tällaisilla kaksoistandardeilla. Älkää tuoko meille tuotteita, me annetaan teille rahaa, eli kannettu vesi ei kaivossa pysy, vaan sinne tarvitaan kannattavaa yritystoimintaa ja Euroopan maatalous. Mä kyllä Wilhelm Junnilalta tässä, kun mä en sano nyt oikein tolkkua siitä, että tästä kokoomuksen linjasta ja hallitusohjelmasta Emme kannata ruandamallia piste. Onko tässä joku epäsiä? Mä en kerro, mitä tämä menee. Siis hallitusohjelmassa on sovittu tästä ja siellä kokoomus myös tätä kannattaa. Ei ole ruoantavallista sovittua. No se on eri nimellä siellä hallitus, on hallitus, samasta on asiasta missä, se, sama, se, se on se, mitä, miksi sitä ei, ole, ei ja ole. Ja ole. sitten tämän ei lisäksi ole. EPP, eli, eli siis teidän ei, ryhmänne ei Euroopassa, kannattaa. tämäkin on virheellinen mekanismia, joka löytyy heidän, heidän eurovaalitavoitteistaan. Ei, ei sitten vielä sen verran tähän maatalouteen liittyen. niin mä ymmärrän tavallaan tämä markkinaliberaali ajattelun, että ikään kuin Afrikkakin olisi sama markkinaa ja luota sille oletukset, mutta, mut onhan nämä luonnonolosuhteet aivan erilaiset. Et jos me täällä yritetään ohraa kasvattaa jollakin Oulun tasolla, niin on se nyt hieman eri asia kuin jossain etelämässä. Eli kyllä myös suomalaisen maanviljelijän ja suomalaisen ruokaturvallisuuden huoltovarmuuden kannalta on merkittävää, että me myös pystytään suojelemaan omia sisämarkkinoita. Totta kai, tämän, me tämän takia meillä on kauppasopimukset, hyvänen aika, tämän takia meillä on kauppasopimukset, se on ihan selvää. Siis Ruondamallia ei kannata EPP, ei kannata kokoomus. Tehdään se erittäin selväksi. Mitä, hallitusohjelma... no, Saanko vastata? Saanko vastata? No, mitä hallitusohjelmassa joo. lukee, on se, että me selvitetään erilaisia vaihtoehtoja. Ja tämä on se, Eivät mitä tässä tällä edistetään. hetkellä tehdään. Edistetään. Mm. Ja se on sitä, että me selvitetään, mitkä ne on, ne mahdolliset Luet, asiat se edistää siellä. siellä? sen siellä? On. Sinne puhutaan edistämisestä. Uh, Halli, Hallit- siellä Suomi, Suomi edistää, siellä Suomi edistää, toimia kehittää mahdollisuutta toteuttaa turvapaikkaprosessi kolmansissa maissa. Kehittää mahdollisuutta. Heillä kelpaa myös Namibia, ei sen tarvitse olla Ruandassa. Kehittää mahdollisuutta on aivan eri asia, kun kannattaa Ruondamallia, ja EPP-hän tätä ei kannata. Sitä on presidentsin päätös. Tässä pitää olla erittäin tarkkana. Ja nythän tässä puhutaan myös sitten niin kuin Euroopan tason ratkaisusta eikä Suomen hallitusohjelmasta. Kehittää mahdollisuutta toteuttaa turvapaikkaprosessi kolmansissa maissa. Eikö tässä nyt ole vain nimityksistä kyse? Ei, Sama asia. Ei missään. Mikä missään on se no esimerkiksi tämä, että Turkin kanssa sopimus ja tätä neuvoteltiin ja katsotaan, mitkä ne vaihtoehdot on. Atte on siinä täysin oikeassa. Meidän pitää tunnistaa ne riskit. Se, että me edistetään tällaista, niin tarkoittaa sitä, että me mietitään eri vaihtoehdot läpi, vasta, pohditaan kysymään. niitä maita, ei ne tarvitse olla Afrikassa ja se, että käytännössä – EPP ei tätä kannata ruondamallia, kokoomus ei konkreettisesti kannata ruondamallia. Se, että me edistetään tai mietitään, että mitkä ne vaihtoehdot on, totta kai, näinhän Mitä meidän pitää mielestä tehdä. koko epp Eurovaali tavoitteissa lukee tästä turvapaikkaprosessin Meillä on presidentin päätös siitä, että me ei ajeta ruondamallia EPP. Se on erittäin, erittäin tarkasti, olen <laughs> sitä myös ollut tekemässä. No niin, en mä sano nyt tästä ihan vieläkään tolkkua, mutta hei, mä otan tähän loppuun Muutamia kysymyksiä, joita kysyin myös aikaisemmin ihmisiltä. Että jos te olette samaa mieltä, niin käsi ylös, ja jos te olette eri mieltä, niin käsi pysyy alhaalla. EU pitäisi kieltää TikTok. Sä oot vähän sille sousa. Okei, okay, EU pitäisi kieltää älykännykät lapsilta. Ei. Miksi EU pitäisi kieltää TikTok? sen takia, että se on turvallisuuspoliittinen uhka. Käytännössä me siirretään Euroopan unionista dataa Kiinan kommunistiselle autoritaariselle valtiolle heidän propagandakoneiston kehittämiseen. Hyvä, Jenkin, se oli tiivis vastaus. kanssa meillä on tämmöinen sopimus Älte, Kiinan kanssa. Ei. Miksi et varma? Ö, mä uskon, että enemmän tämmöinen kriteeripohjainen sääntely, jota EU tekee jo nyt ja TikTokki kaivetaan, se toimii. Muutenhan meillä on vaan lähdetään linjaan, kielletään TikTok, sitten on TokTik varmaan seuraavaksi ja näin, että tavallaan se on fiksumpaa tehdä sääntelyn kautta. Mm. Tunnistaen tämän riskin, jonka ihan oikein nosti esiin. Itse asiassa se ei liity pelkästään siihen yhteen sovellukseen, vaan muuhun vaan ylipäänsä alustatalouteen. Että niin kauan kun meillä on tämänkaltaisia toimijoita, yhteisö voi olla iranilainen toimija, joka pystyy kehittämään jonkun vastaavan sovelluksen, mistä nuoret innostuvat, niin silloin se muodostaa erilaisia riskejä myös länsimaisille yhteiskunnille. Palestinalaisille pitää turvata oma itsenäinen valtio. Miksi? Totta kai hyvänen aika. Tällä hetkellä siellä Tällä on hetkellä pitää menossa, on pitänyt jo pitkään, olen aina kannattanut tätä, siellä on menossa Gaasassa kansanmurha. Israelia kohtaan tarvitaan vaikuttavampia pakotteita, se on ihan selvää ja meidän pitää pyrkiä pysyvään rauhaan ja ainoa malli, ainoa malli on se kahden valtion malli. Miksi? Koska se malli on kahden kansallisvaltion malli, jossa turvataan juutalaisvaltion öö, oma, oma tilansa ja itsenäisyyteen, ja sitten tämä tota muu ratkaisu. Ja sen ratkaisun toteuttamiseksi meidän täytyy ratkaista myös se Kaasan tilanne, mitä tapahtuu Hamasille, miten Hizbollah reagoi, länsirannan tilanne ja koko tämä Palestina-autoriteetin tilanne. Eli, eli Suomessa yleensä vasemmalta puhutaan kahden valtion mallista, niin kyllä kansainvälisesti puhutaan kahden kansallisvaltion mallista, koska halutaan erottaa se juutalaisvaltio omakseen tässä, eikä hmm. niin, että tehdään tämmöisiä poliittisia rakennelmia näiden kahden suhteen. Okei. Okay. Suomen edun ajaminen on europarlamentaarikon tärkein tehtävä. Kaikki on mieltä, paitsi Atte on so so. Mä, no siis mun mielestä Suomen etu on vahva yhtenäinen Euroopan unioni, ja se tavallaan, sehän lyhytnäköinen, että kaikessa pitäisi vetää mahdollisimman paljon kotiinpäin jollain tavalla, mä en usko, että se on Suomen etu. Et mä luulen, että se on enemmän tulkintakysymys näin, sen takia must, äh, jos, jos me palaan siihen, että EUn Semmoinen EU, mistä on enem, enem, eniten hyötyä, mikä on paras mahdollinen, niin se on jäsenmaitaan suurempi ja vaikuttavampi kokonaisuus. Tästä mä on ihan samaa mieltä, mutta se, että minä saan mahdollisesti mandaatin Suomen kansalaisilta, niin sen takia meppinä siellä ajetaan sitä Suomen etua. Mm. Mutta äänestäjien, sun äänestäjien. Meillä on L monenlaisia äänestäjiä. Koko Suomen etua. Otetaan vielä viimeinen. EU päättää liikaa asioista, jotka vaikuttavat kansalaisten arkeen. Kaikki on samaa mieltä. Ihan lyhyt kierros tähän ja sitten. No EU on tehty jonkin verran liian yksityiskohtaista sääntelyä ja päällekkäistä sääntelyä, mutta totesin, että usein niin enemmän ihmisten ja talouden sujuvuutta haittaa usein ehkä kansallinen sääntely. EU on vähän sellainen syntipukki tässä, mutta on kiistatta myös liian yksityiskohtaista sääntelyä. On EU tavoitteita keinot hyvin usein sekaisin. Eli silloin kun sääntely on semmoista selkeää ja mahdollisimman suurta, niin se antaa markkinoille mahdollisuuden toimia ja kehittyä. Ja silloin siitä on kaikille hyötyä. Nyt se keskittyy esimerkiksi kuluttajiin ja tämmöisiin hyvin yksityiskohtaisia sääntelyä. Ja toivottavasti tulevalla ohjelmakaudella keskitytään ennen muuta toimeenpanoon, eikä tällaiseen mikromanagerointiin ja kaiken tämän ympärillä. EU pitää pysyä lestissään. EU on valunut toimialueille, mitkä sille ei kuulu, kuten vaikka metsäpolitiikka. Eli läheisyysperiaate kunniaan ja isot tavoitteet ilmastotalousturvallisuus EU-tasolla, mutta jätetään tänne meille suomalaisten päätettäväksi ne yksityiskohdat. Hyvä. Kiitos oikein paljon ja onnea kaikille vaaleihin. Kiitos, kiitos paljon, paljon. paljon. Ja kiitos myös katsojille. Muistakaa käydä äänestämässä sunnuntaina. Moikka!